Leipurikonditori valmistaa ruoka- ja kahvileipiä, konditoriotuotteita ja leipomoeiniksiä sekä käsin että koneellisesti. Leipomossa työskentelee kondiittoreita, leipureita ja leipomotyöntekijöitä. Kondiittori valmistaa erilaisia makeita leivonnaisia, täytekakkuja, kääretorttuja ja pikkuleipiä. Kondiittorin työ on lähes kokonaan käsityötä. Häneltä edellytetään käden taitoa, tarkkuutta, hyvää muoto- ja väritajua sekä sommittelua ja koristelutaitoa. Leipurikondiittorit työskentelevät pienissä tai keskisuurissa leipomoissa, teollisuusleipomoissa, kaupan paistopisteissä, kahvilakonditorioissa tai pitopalveluyrityksissä. Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palveluissa leipurikondiittorin opintoihin sisältyy ruoka- ja kahvileipien, elintarvikkeiden ja konditoriotuotteiden valmistusta opetuskeittiössä, leipomossa ja konditoriossa. Valmistusprosessin myötä opit käyttämään alan koneita, laitteita ja työvälineitä. Asiakaspalvelua harjoittelet myymälässä ja kahvilassa. Koulutukseen sisältyy työssä oppimista kotimaassa tai ulkomailla. Terveydellisiä esteitä ovat jauhoallergia ja astma. Lisäksi on kiinnitettävä huomiota tuki- ja liikuntaelinsairauksiin ja ihottumiin. Kohti vastuullisia valintoja. Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuu palvelut. Oppijoita ja työelämää varten.